aktiivimallin kysyntä on ollut suorastaan hurjanlaista alkuvuodesta. Että se on ollut niin hurja, että me ollaan jouduttu tekemään meidän omille kotisivuille 10 yleisintä kysymystä ja niihin vastaukset. Ja puhelin on soinut lähes, en nyt sano taukoamatta, mutta hyvin paljon. Aktiivimallin erilaisia paikkoja, siis näitä TE-palveluja me ollaan hankittu erittäin runsaasti. Joka kuukausi alkaa iso määrä näitä erilaisia mahdollisuuksia. Ja kysyntä on niin hurja, että me ollaan jouduttu nyt niin kuin syksystä jo siirtämään aloitusjaksoja tähän kevääseen. Aktiivimallin valmistelussa niin ehkä se pääpaino on ollut liikaa siellä maksajien ja työttömyyskassojen ja kelojen työssä. Ja ehkä vähemmälle on jäänyt se, kuinka paljon työllistääkin TE-palveluja ja kuinka paljon asiakkaat tulee näitä TE-palveluja kysymään ja kuinka paljon meillä on mahdollisuuksia. Niin minusta se on ollut semmoinen puute tässä lain valmistelussa, että se on jäänyt liian vähälle. Aktiivimallia me katsotaan tämän kevään aikana tarkalla kädellä ja jos näyttää, että paikat ja resurssit rupeaa loppumaan, niin sitten me rupeamme lisäämään näiden TE-palvelujen määrää ja hankimme niin paljon kuin meillä on mahdollista sitä hankkia ja katsotaan, kuinka pitkälle rahkeet sitten riittää.